Siellä ne vaan juhlii ja tanssii Kari Hirvosen tahtiin. Tuolla on tuo Lappajärven Halkosaari. Siellä on Kari Hirvonen tosiaankin esiintymänsä ja se oli liput 25€ ja 25€ ja niin ei perse kestä ja mun kyytiläisellä ei hitto kun sitä sääski on. Kyytiläisellä on varaa sen verran, että maksaa mulle lippu, niin mä se ulkopuolella tässä mä oon tässä tuolla Halkosarjan tuolla ja mä oon täällä ja auto on tuossa parkissa ja tuo hittolaa näitä sääskiä, mutta näitä lentäviä pirajoja aika paljon. Niin on paljon ja näin ja sitten että jäin. Mä kävin tuossa ajelemassa vähän etimään kauniimpaa paikkaa, mutta ei ollut. Mutta niin ei se mitään haittaa. Mä voin kyllä viettää aikaa täällä, mä oon värkännyt puhelimella, mutta puhelimesta käy loppu akku. Hakku, kyllä se tämä tästä sitten mitä mun piti sanoa? Että kyllä pystyn niin näillä videoiden tekoille näin kuluttaa aikaa sitä sun tätä ja näin. Ja nyt tuli muuten WhatsApp-viesti, katsotaanpa kuka se on. Ei ollut kukaan tärkeä, tein tässä videota näin poispäin. Että mun saa äsken tappaa mut ihan oikeesti kohta. Tein tässä videota samalla rotellessa ja nyt kohta kun mä saan tämän videoosion tehtyä, niin mä otan tuon Roden toinen mikrofoni ja vähän kuvaan tuota musiikkia tuolla noin ja kuvaan tätä vähän tätä, onko tämä osa tätä Lappajärviä, tämä vähän niin kuin lampimainen tai tämmöinen niin kuin solaa tai mikähän tämä nyt onkin, tämmöinen näin, mutta videossa näette paremmin, tässä tosiaankin kulutan tässä aikaa ja hitto sääskiä tapaan työkseen kohta. Mä saan urakkapalkan kohta Samperi pyyä tästä. Hitto. Euron sääskiä, niin jos niitä on 500, niin mulla ei ole 500€. Vittu, kuka hitto maksaa esiin. Täällä onko se, saadaan sitä ihmetellä, että miksi on paljon sääskiä koivuja ympärillä tässä näin Samperin vietä. Huhhuh. Köhkö. Niin kuin Jouni Hynynen sanoo, että köhkö. Äänikirjassansa. Rakkaudella Hynynen, sellainen on. Ajattelin tässä tehdä videon samalla näin. Ja mun auto tosiaankin on tuossa parkissa ja mä vähän muokkasin tänään sitä pakoputkia, että se on tässä iltapäivällä tai illan suussa itse asiassa vähän muokkasin ja se on nyt perun kova. Niin kuin edellisestä videosta näette tai kuulette, itse asiassa oikein kirjallisesti kuulette. Mutta se nyt on mun näköinen ja kuuloinen se auto, ettei siinä mitään. Mutta kyllähän siinä varmasti moni pahoittaa mielensä. Ei se mitään haittaa. Mua ei kiinnosta niinku paskaakaan. Ei kiinnosta pätkääkään. Mutta nyt mä voisin jotain tehdä muuta kuin puhua tässä, kun mä sääskein kynsillä. Joo, nyt tuolla kuuluuko Kari Hirvon sanoa, että juhla, hyvä juhla kansaa, bla bla bla. Tuolla se on se Halkosaari. Niin kuin varmaan kuulette, vai kuuletteko tällä videolla? Siellä tanssitaan oikein. Tuolla jotain veneilijöitä. Lähdin tuossa autolle kävelemään. Ja täällä on oikeasti sääsket tappaa mut kuolekseen tai imeut kuolijaksi. Saakeli. Hyvä tämä jopi alusta, kun tää voi näin kuvata. Tää on kamerakulma. Tässä se on se. Siinä se on se mun Corolla. Ratakirei Corolla. Ääni kuin Hornetilla. Miten se oli? Tääkki.
äkkiä auto. Perhonen. Turvassa. Että tuosko se ei ole. Joo, mutta täällä on täällä sisällä, niin tuli Samperivia. Vaikka mä vähän tapaan näitä. Niin ulkopuolella. Niin tuolla oli Halkosaari, tosiaankin oli Halkosaari tuolla. Tuolla missä näytin. Ja tuolla pari veneilijöitä ja tuota supilautailijoita, enkä mikä hitto se on. Supla vai supli, mikä onkaan, niitä lautailijoita oli kuitenkin. Niin oli yksi, kaksi tai jotain. Se tulee tuohon rantaan ja näköjään kiinni. Ja tosiaankin hirokeisi on kasvanut aika hyvin. Asias kukkaruukku nääs. Mutta mulla onneksi se huomaa, mitäpä muuta kuin vanha kunnon ainutlaatuinen ja nostalginen Coca-Cola. Ja ota vähän siitä hömpsyä, että saa pysyä virroissa ja virran päällä mun omassa keskustelussa. Ai saa, eikö ne syö? Ei. Ja ei vielä auki jo. Nyt aukes. Kauhia ääni. Luhki vaikka tuohon. Skol. Olipa hyvä. Pysyy bakteerit loidulla, kun Coca-Cola syövyttää ne bakteerit. Tai bakteerikannat perhonen. Taas oli muuten viesti. Perhana. Kalastaako on nuo tuossa? Taitaa kalastaa tai jotain, en mä tiedä. Mutta nyt syö tuosta. Ai että. Niin. Viettäkö mulle jo sitä imukuppitelinettä vielä. Mä laittasin tuohon koelaudalle ja laittasin saisi vähän kassua, mutta mulla ei vielä varaa, kun mulla on siinä kokkulan kuvaatiin niin vielä velkaakin paljon maksettavaa. Pitäisikö saa maksettua joskus sen velaan, niin mä sitten imukuppitelin. Että tulla mitähän Samperin myrkkykemikaaleja nuo oikein nuo veneilijät käyttääkö? Ei yhtään huiskuta sääskiä tai huida sääskiä. No vain siltä, this is fine. No moskittos. Okei. Okay. On kyllä melkoisessa myrkyssä, täytyy sanoa. Mutta seuraava video-osiossa pitäisi keksiä tähän jotain muuta puheita kuin sääskit ja moskitot ja kaikki sun muuta. Mutta sen näkee sitten. Nähkää me sitten seuraava. En tiedä, enpä sanokin seuraava kerralla. Pitää katsoa jotain. Voisin, että kun ei oikein tunne tätä Lappajärviä, tiedätte, missä olisi hyvä paikka. Ei muuten. Tuolla niin Lappajärven varmaan kuuluisin paikka Kivitipuussa, niin sielläkin oli tosi paljon porukkaa. Ulkoterassit ja kaikki oli täynnä ja tosi paljon autoja. Jopa yli sata autoa jopa. Mutta sielläkin ei voi kuvata, kun siellä oli paljon porukkaa, niin ei viisi kaikkea näin. Tiedättekö? Ei vielä riitä pokkaja kuitenkin, ettei saa muita ihmisiä näkyä tai niin sille tunnistettavasti näin. Mutta no, pitää keksiä joku kuvauspaikka. Ai että, paljon hajukuusia kaikki. Ja mikäpä parempaa. Karvanopan. Kuuluu tähän lippalakkimalli imakoon tai tyyppi, että on karvanopan. Joo. Kyllä me jotain. Noin. Luotapa hetken. Niin. Karvanopaat ja sun muuta Niin. No perhonen. Noin. Nyt se tarkentaa. Kun tuossa oli huono tuo noin, niin se vähän tarkensi miten sattuu. Mutta nyt on tuossa kuva parempi. Tarkemmin. Tosiaankin nuo karvanopat täällä on ja hajukuusi täällä on. Ja tiedätkö mitä, mutta tämä
hajukuusena muuten löysin Kokkolan kadulta ihan avaamattoman paketin. Ne pitihän se ottaa mukaan ja tässä se on. Ja tässä on semmoinen Fitsi Lemonade. Mikä on Lemonade? Onko se niin kuin limonade tai kun en mä tiedä. En tiedä, mutta se on ihan hyvän tuota tuoksun, että en tiedä mikä on. Kuitenkin tuolla vähän näin, että on kuva, kun se noin. Nähdään, kuullaan.